Joo, pitäisikö testata tällaista chiliä? Tää on aika pikkanen, mutta tää voi olla aika tulinen. Pitäisikö tommonen pieni maistaa? Tommonen pieni maistaa raakana. Sellainen aamuherätys tulisi ehkä tästä. Testataan. Ei enää nukuta, niin testataas pieni chili. Herätää kunnolla aamuun päivään uuteen. Otetaan tästä jaamun vitamiinit. Aamun vitamiinit tästä samalla. Lääkkeet on jo otettu. Vitamiinit. Purkista D-vitamiinia. Jos kovasti polttaa tuo chili, niin pitää olla juoma. Tommonen noi maistetaan, kun ei yhtään tiedä kuin tulinen tämä on. Se on monesti, kun on pieni chili, niin se on tulinen. Testataan. No niin. Uskaltaako maistaa? Oho. Ah. On tässä vähän potkua. Nyt rupeaa tuntuu. Nyt rupeaa tuntumaan. On. Ai ai. Joo. Ei oo iso chili, mut aika kieli meinaa palaa. On potkua. Huh. Ai ai ai. Ainakin silmät aukeaa. Ei toi paha on, mutta ihan riittävä. Ihan riittävä. Niin kuin sanoin, niin mitä pienempi chili, niin kannattaa muistaa, että se saattaa olla pikkasen niinku kipakka, tulinen. Sit kun on vielä toi matala chilikynnys nykyään, kun ei ole paljon chiliä syönnyt, niin ei ne ole kovin tuliset oikein nappaa enää. Mutta tämmönen pirteä aamun testi, herätys. Herää ainakin hyvin. Sitten ei saa silmiä kyllä pyyhkiä. Ei muuta kuin hyvää viikon alkua kaikille ja nauttikaa sileistä. Hyvää maanantaita kaikille.